rakkaat ystävät, missio Ikaalinen tapahtumassa. Lämpimät terveiset täältä Pensacolasta, Floridasta, jossa olemme muutaman viikon aikana kokeneet väkevää Jumalan herätystä. Olimme muutama viikko sitten Kingsway-seurakunnassa aloittamassa Jumalan palvelusta. Olimme ylistäneet Jumalaa ja sen jälkeen pastori Rick Carey oli aloittamassa Jumalan palvelusta saarnaansa, kun hän yhtäkkiä näkee, että Jeesus Kristus tulee tuohon seurakuntarakennukseen. Hän näkee, kuinka Jeesuksella on kädessään panderolli, joka kuvaa lopun ajan sadonkorjuuta. Toisessa kädessään hänellä on tulisoihtu. Pastori Rick kaatuu tuohon puhujalavalle maahan ja hän näkee, kuinka Jeesus Kristus tuolla tulisoidulla alkaa pestä pastorin kasvoja. Se kokemus oli niin raju, että pastori Rick luuli, että hän kuolee tuohon paikkaan. 6 tunnin jälkeen hän herää ja hän kysyy, olenko kuollut, ja hänen vaimonsa sanoo, että ei. Mutta saattaa olla, että Jumala on antanut sinut maistaa jonkun verran hengellistä kuolemaa, että herätys voisi puhjeta tässä kaupungissa ja Jumalan tuulet voisivat puhaltaa. Seuraavana päivänä aloitettiin herätyskokoukset ja jatkuvasti ihmisiä on tullut enemmän ja enemmän. Ihmiset janoavat Jumalan kirkkautta, Jumalan tulta. Tähän herätykseen on tullut mukaan myös Damon Thompson, joka on minulle myös tuttu pastori. Hänen omassa seurakunnassaan muutaman viikon aikana on tullut 700 ihmistä uskoon ja heidät on kastettu. 3 ihmistä on saanut näkönsä, 1 heistä oli syntymästään asti sokea. Jumala tekee ihmeellisiä asioita, Jumala herättää maailmaa tällä hetkellä. Jumalan pyhä henki vuodatetaan maailmaan ennennäkemättömällä tavalla, näin uskon. Mitä on herätys? Herätys on sitä, että me vastaamme Jumalan kutsuun kyllä. Herätys on sitä, että me sukupolvet yhdessä, me toimimme Jumalan lähetteinä, herätyksen agentteina tässä maassa ja tässä maailmassa. Uskon, että saatte kokea väkeviä asioita siellä missio Ikaalisissa. Uskon, että tämä vuosi on Suomen vuosi. Olen saanut paljon profetioita siitä, että saamme olla välittämässä tätä herätyksen läsnäoloa, Jumalan pyhyyttä Suomeen ja moneen muuhunkin maahan. On aika toimia yhdessä, on aika lähteä liikkeelle. Jumala teitä siunatkoon väkevästi. Ollaan yhdessä, ollaan palavia, ollaan rohkeita siinä, mitä me tehdään. Meillä on maailman paras sanoma. Siunausta. Hei hei.